Kipperkälee. Ei hätää, olkaa, mä pelastan sut. Joo, no niin, heipä hei, täällä hakkis. Katsotaan Kippari Kalle. Mä en oo pelannut tätä kuin yhden kerran aikaisemmin. Katsotaan Monsun haiskuret. Hetkinen. Okei, okay, pitää laittaa pienemmälle telkkariin. Noin. Okei, okay. Haiskores, Monsu. Täällä on Monsun haiskuret. Ois kyllä kova, jos pääsisin edes top-listalle. Kai nyt tulee kenttä ennätys. Niin, mikä se on? Onko se kenttä 17 vai? Oh, 2 tuntia. Tästä oli settingeis. Volume controls. No ei paljon. Paljon mitä. Itse asiassa mulla oli kaiuttimet päällä, niin ei mennytkään pienemmälle. No niin. Kisket suoraan 100 000. Joo. Goty Kalle. Moi Kalava. Joo. Vuoden kipparikalle peli. Siihen ei tietysti paljon vaadittu, kun ei ole muitakaan. No niin, eli tässä pelissä on tarkoitus taistella Olgan rakkauden tähden. Kamppailla Brutuksen kanssa. Eli olla ottamatta turpaan Brutukselta. Kerää 15 sydäntä, joita Olive Oil, eli Olga. Olga Öljynen heittelee alas. Varo Brutusta. Syö pinaattia lyödeksi Brutus mereen. Ja kerätäksesi sydämiä nopeammin. Epäironisesti paras kipparikalle. No se on se. Meillä on se joku kipparikalle Gameboy-peli. Se on aika hyvä. Ei paha, ei paha. No niin, tässä on. Kipparikalle. Ja tässä vaan kerätään tämmönen arcade-peli tässä, niin kerätään näitä sydämiä. Ja mä voin niinku lyödä tälle näin. Tässä on pinaattia. Missä on ystävä? Siellä on Brutus. Tätä. Syö pinaatti aaste. Animaatio. Ja klassinen musiikki. Nyt voin liikkua nopeasti ja lyödä Brutusta. Tää peli on hieno. Tää on hieno. Kattokaa nyt tätä miljöitäkin. Tää on hyvin yksityiskohtainen. Täällä on valmiita assetteja käytetty, jotka voi ostaa muutamalla eurolla. Tällaisia merirosvo-assetteja. Täällä on joku äijä. Brutus tulee takaisin. Puff. Olin kaivannut tätä. Liian pitkä tauko tästä. Joo. Täällä on joku osittain Brutuksen näköinen merirosvo. Joo. Joku kipparikallijakso oli. Ne oli niitä noita jaksoja. Niin siinä oli itse asiassa hyvin niinku tämänkaltainen paikka. Ah, Brutus! Älä tule. Siinä oli tommonen kartano ja silleen. Nyt Brutus vaan spavnaa aina. Ei hätää, Kalle, nyt nemme tätä 2 tuntia. Oo. Oh. Hei, sentään joutu tekemään hahmomaalit, joo. 30 euron miljöö. Kyllä. Tämä on pahin kenttä kyllä varmaan kaikkien mielestä. Mutta nämä kentäthän perustuu niinku siihen alkuperäiseen Popeye-peliin, mikä on myös Nessille ja Arcadena. Arcadena myös. Joo, tässä on sitten tämmönen lintukin, joka tappaa ihan oikeesti. Brutus. Pam, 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 pam. Mikähän tässä kentässä on se paras taktiikka? Semmonen, että pysyttelee täällä, missä on vähänkin tilaa.
Vähän liian lähelle puruttu tämmönen. Hei, pinaatti haihtuu. Brutus. Ai, mä hoitelenkin yhden Brutuksen. Ah, mä tykkään kyllä. Kyllä kipparakalle on yksi mun suosikki. On kipparakalle on yksi mun... Ah, taas pinaatti haihtuu. Kipparakalle mun suosikki piirrettyjä. Onko... Onko ihmiset muistaa? Muistatteko kipparikalle? Ui! Animaation. Niitä uudempia. Toki niitä on niitä tosi tosi vanhoja. Ja sitten... Mut ne on hyviä ne... Niin sanotut uudemmat, missä on... Mitä on niinku Suomessa julkistu muun muassa VHS:llä ja... Sitten on toi... Suomeksi dupattuja, niin niissä on hyvät duppaukset. Ei, Brutus tulee. Kipparikalle klassikko, joo, on. Joo, no näitä Golden Voicen duppaamia kipparikalleja, niin ne on kyllä... Tästä vaan puuttuu joku soundboardi. Tähän peliin pitäisi jonkun modata ja lisätä noita Golden Voicen duppauksia. Heittelisi siellä noita. Kipparikalle ja Brutus heittisi herjaa toisilleen ja Olga huutelisi, että Kipparikalle, auta! Koita kestää, Olga! Mä pelastan sut! Onhan näitä tullut katsottua pentuneen aikuisena. Meillä saattoi olla 1 tai 2. Joo, meillä oli ihan kaupan VHS. Harmi, että tää kenttä vähän lagaa, kun tää on liian hieno. Liikaa tavaraa tässä kentässä. Missä Brutus? Otin silti pinaatin. Portta tuli Brutukselle liikaa. Joo, Popeye Speedrun Community, joo. Saadaan kasvuun. Kyllä se on. Meillä oli tosiaan myös kaupan VHS, muistaakseni. Joku yksittäinen. Mut miksei niitä ole DVD-julkaisuja tullut? HD. HD-kipparikalle. Telkkaristakin tuli kipparikalle, niin kuin joskus aikoinaan. Tai ainakin mulla on todiste, mulla on joku oma nauhoite VHS, jossa on nauhoitettu kipparikalle jakso telkkarista. Niin kuin aamu-tv-yhteydessä tuli kipparikalle. Ja kai kolmoselta tuli vielä varmaan 2000-luvulla kipparikalle. Oi, Brutus. Kuka siellä? Brutus. Niin hieno, että Sigeru olisi kateellin. Joo, niin tästä pelistä. Mikä ihme pääkallo, mitä ihme. Brutus kuole. Tää oli kovasti mainostettu peli. Mitäs pystyy myös uimaan tässä pelissä? Tuo ainut vihollinen ei ole Brutus, tässä on muitakin vihollisia. Voinko mä lyödä teitä? Joo. YouTubesta kyllä löytyy kipparikalle jaksoja aika paljon, että niitä ei ole poistettu sieltä, eli kyllä sieltä kannattaa katsoa. Mitähän toi pääkallo, ne tekee, se on vähän niin kuin se lintu siinä laivakentissä, varmaan toi pääkallo tekee saman, että sitä vaan lentää mereen, jos osuu tohon pääkalloon, että se on niin kuin ihan sama funktio. Sä oot varmaan heti kuule kaiken mahdollisen tästä, kun saavuit takaisin Suomeen. Joo. Kyllä, kyllä. Kovat kehut sain. Kuulin tästä pelistä. Mikä on teidän suosikki kipparikalla jakso? Ja kun se kipparikalla on muutenkin semmonen TV-sarja, tai ne jaksot on niinku semmosia, niinku, se on ihan...
ihan mikä tahansa asia, niin siitä voisi tehdä kipparikalle jakso. Kukahan niitä niinku käsikirjoittanut? Niinku että ihan jotain niinku arkisia tilanteita. Hei, tässä jakso kipparikalle ja Brutus ja Olga voisivat mennä rannalle. Ja tässä seuraavassa jaksossa kipparikalle on rekkakuski. Kipparikalle ja Olga ovat rekkakuskeja. Tänään on kyllä parhaita. Ja tässä jaksossa kipparikalle ja Brutus ovat kuntosalilla. Ihan sama mikä asia, niin siitä voi tehdä kipparikalle jakso. Joo, entä se Robin Williamsin? Mun suosikki on Pääkallosaari-jakso. Kylläpä sanota tulennat sydämeen. Jokaisen animen pakollinen rantajakso, joo. Joo, jossakin animeissa on varmaan niinku... Aina on pakollinen rantajakso tai kaksi. Rantajakso tai kaksi. Nyt on kesäloma, mennään rannalle. Otetaan harmi anime päähenkilö ja kaikki naiset mukaan. Kaikki vaan tuppautuu sinne mukaan. Perusrantajakso. Tää koko peli on lähes pelkkä rantajakso, kun sulla tää rannalla. Joo, se, semmonenkin on tosiaan kipparikalla jakso, missä Brutus ja Olga ja kipparikalla on rannalla ja se on niinku... Brutus on Mr. Muskeliranta ja sitten Olga vaan haluu Brutuksen, kun se on Mr. Muskeliranta ja... Sitten loppupelissä se Brutus vaan ottaa Olgan väkisin omaan seuraansa ja sitten kipparikalle pitää pelastaa Olga. Mun suosikki on se, jossa Kalle se pinätti eli Brutusta turpiin. No, Afro Ervasti toi on että on semmosiakin jaksoja, missä kipparikalle ei syö pinaattia. Että joku jakso, missä Olga syö pinaattia. Ja sitten on niitä jaksoja, missä ei niinku ole kipparikallea, vaan siinä on pelkästään Olga, niinku Olga armeijassa esimerkiksi. Et siinä on niinku Olga ja niitä Olgan kavereita. Onko Brutus kapteeni, kun se tuli tuolta kapteeni hytistä? Olga armeijassa jaksot on semmosia tosi, että ne on niinku sitä kipparikalle-sarjaa, mutta niissä ei oo niinku kipparikalleja ollenkaan yleensä. Heti menee kuule, ai pääkallo! Menee kuule ennätykset uusiksi. Lintu. Pääkallo. Liikaa vihollisia. Lintu. Brutus. Missä on kirjaimia? Siellä. Apua! Jee, kirjain. I. Brutus, kuole. Pystyykö tuolle linnulle ja noille antaa turpaan muuten? Tiettiks te? Kai sille pystyy. Tässä on hieno lyömisanimaatio, mutta sille ei niinku tee mitään, kun ei tässä niinku voi lyödä, kun... Vaan silloin, kun on tätä binadia. Brutus. Pysty, joo. Eli lintuakin voi lyödä turpaa, jos se sattuu olemaan mestoilla, kun saa binattia. Every girl loves a sailor.
Jokainen tyttö tykkää Mirin kävijästä. Jep. Mä vaan pelaan Kallea full time, ei mulla aikaa seurata muissa muodoissa. En ole vuosin kattonut sitäkään. Se on itselle tutun jotain animaation jaksoja näin Pentun leffejä paremmin mieleen. Joo, se on se Robin Williamsin elokuva. Se on ihan hyvä. Ihan hyvä. Kipparkalle, auta! Koita kestää, Olga! Myrsky ja mylväys. Joo, sitten tuo Maltallahan on joku Kipparikalle teemapuisto. Maltalla. Pitäis mennä käymään siellä. Kaikkea muuta voi lyödä, vetää turpaa patsi noita. Okei. Hyvä tietää. Se ei ilmesty Kallean koskettunut pinaatin voima. Mutta hei, vaikka assetit on valmiita, niin mitä siitä? Ei sillä ole mitään merkitystä. Ne ovat aseteltu tänne kenttään. Se on, sitä kutsutaan pelin tekemiseksi. Totta kai alihankintana hankitaan sellaiset asiat, joita ei itse pysty tekemään. Apua, noita. Toi noitakin on... Siinä alkuperäisessä Popeye-pelissä ei mun mielestä ollut kyllä noita. Olikohan siinä joku lintu, en mä muista sitäkään, mutta... Mutta tota, noita on siinä... Se on siinä sarjassa. Siinä on semmosia noita jaksoja, missä ei ole Bruttusta, vaan... Siinä vaan kamppaillaan... Kipparikalle kamppailee sitä noitaa vasta. Noidalla on juoni. Sen takia nää sitit on olemassa. Oi saatana! Rip. Saatana Brutus löi turpa. On Nessillä, on. No niin hyvä. Tää on kyllä true horror. Kauhupeli kyllä. Horror. Brutus tulee kulman takaa, niin... Oho! Mä kävelin pinaatin voimalla tota... pääkalloa päin, niin se kuoli. Wow. Ei tappanut mua. Brutus. Mä laitan turpo, sä et voittaa Monsu, niin. Hei, mitäs mieltä ootte tota... Mun mielestä Brutus ei pysty lyömään, jos on tuolla uimassa. Mitä mieltä? Oh, tosin uiminen on ihan turhaa, kun se sydämiä ei ole ikinä vedessä. Niin. Oh, Brutus heitti pullolla. Se tapahtuu myös alkuperäisessä Popeye-pelissä. Nessillä ja Arkadella siinä on niitä pulloja. Kyllä se pystyy. Aijaa. Pääkallo kuoli, joo. Elävä pääkallo kuoli. Koettu on, kyllä se pystyy. Okei. Mitä Copyright 2021 King Features? Herra Jumala. Omistaako King Features Entertainment mukaan vieläkin Kipparikalle? Onko se sama firma vielä niinku olemassa? Koska tää King Features lukee tossa vanhoissa Kipparikalle VHS:issäkin lukee tota takakannessa Copyright King Features Entertainment. Että aika hienoa. Ootteko huomannut nää näitä samoja kenttiä nää levelit, mutta niinku siinä alkuperäisessäkin arcadessa, mutta näissä on vaan pieni twisti, eli täällä niinku alkaa sataa vittejä tälleen. Sitten hyvä, kun
Kipparikalle niissä jaksoissa on, niin kuin, että ei kaikki sijoitu siihen samaan settingiin. Vaan siinä on niitä rikosjaksoja. Tai niin kuin jaksoja, että on kivikauden Kipparikallet ja kivikauden Kipparikalle ja Brutus ja dinosaurusten kanssa ja tota. Hyvä. Hyvä jakso. Tää valkoinen kama on hyvä. Aha. Mokasin. Yritin luistaa mennä ohi tota. Mutta hän osuikin minuun. Pääkallo. Pinaattia. Lyvänpä lintua durbään. No. Tuosta saa lisää pisteitä, kun lyön Brutusta ja lintua. Eli oikeastaan joka kierroksella kannattaisi niin monta kertaa kuin mahdollista niin lyödäkin. Aina kun löytää pinaattia, niin Brutus ja lintu, niin se olisi maksimipisteet. Okei, strätsit tulee tähän peliin, pikkuhiljaa paljastuu. Kun ei näistä sydämistä saa kuin 100 tai 200 pistettä, niin... Tai pinaatin kanssa saa 200 ja muuten saa 100 pistettä, okei. Lintukin tuli takaisin. Tämä peli on vastalause pelien ylikasvaneille budjetille rasittuneille kehittäjille. Joo. Tämän pelin tekemisessä ei ole rasittunut kehittäjä, eikö? Tuo on se sama laiva. Tässä on selvästi storyline tässä hommassa. Brutus. Mennään suosiolla karkuun. Ja aina uusi. Eiköhän niinku... Niin en tiedä minkä verran pystyy kierrättämään niinku 3D-maailmassa noita tavaroita. Että jos joku firma tekee Horizon Zero Dawn-pelin ja sitten se tekee siitä jatko-osan, niin se jatko-osan tekeminen voi olla hieman kevyempi taski, koska sä voit käyttää niitä modeleita siitä edellistä. Monsu on vaan liian hyvä highscoren keräämistä tässä. Hänen tasolle ei päästä tosta vaan. Niin, se on opetellut. Sitten siinähän on näissä Kipparikalle jaksoissa on niitä jaksoja, missä on se Kipparikallen isä, joka on vähän niinku samanoloinen tyyppi kuin se Kipparikalle isäukko. Kertoo tarinoita hänen seikkailuistaan. Oi saatana, kun toi Brutus nopea yhtäkkiä. Tarvisin kyllä pinaattia äkkiä. Tää on pelin vaikeustaso. Monsu jo grintaa ne kaikki pinaatit sieltä, niitäkin vaan tietty määrä, olikos niitä 3, ai niin per kenttä vaan, joo. Jos haluaa hyvät highscoret, niin pitää kyllä kerätä kaikki pinaatit, se on nyt hyvä. Hyvä, minä tiedostan sen nyt. Sitä paitsi se vähentää riskiä kuolla, kun silloin kun on pinaatti, niin ei voi kuolla. Siinä mielessä. Didi-din-din-din.
Ai vitja. Kaikki tämä Olgan rakkauden tähden. Diesel Olgan rakkauden tähden. Siinä rekkakuski kipparikalla jaksossa on ihan Diesel Olga. Diesel on nyt niin kallista, että onkohan se nykyään etanoli Olga. Oi. Ruuttu saa kyllä lisää vauhtia ihan selvästi mun mielestä. Mielestäni. Pitää nopeasti kerätä sydämys, haluaa maks-pistet. Kun kerää ekan, niin on X määrä aikaa kerätä seuraavat, saa maksimit. Pinaatit tuplaa. Okei, joo, grindaa ne kaikki pinaat. Niin joo, eli se on vähän niinku semmonen komposysteemi noissa sydämien keräämisissä, okei. Jossain on vaan yksi. Niin, tää oli tää kaikki hämmentävä viesti, niin it's okay to be glow stick. Lisärit on edelleen mysteeri, ei tiedä saadaanko niitä lisää, jos vaan kerää tarpeeksi pisteitä. Biokaasu on, joo. No sitten on just se isukki. Hipprikalle isä kertoo tarinoita. Tai sitten on se yksi legendaarinen jakso, jossa pikkupoika Brutus tuli ja puhalsi torve. Mutta missä on poika, jonka vartioida piti? Heinäkasan alla sikeitä veti. Missä hajuherne, eli hajuherne, ja sitten kuka se hajuherne on, niinku, että onko se niinku se Olgan, se on niinku Olgan poika, mutta se näyttää, se on vähän niinku, että onko se niinku Eetun ja Olgan vai? Kun Olgalla on niitä miehiä aina riittää, että se aina vaihtaa fiiliksen mukaan Brutuksen ja Kipprikalle väliltäkin, ja sitten on vielä se Eetu siinä, että se niinku hajuherne, kuka on hajuherneen isä? Hajuherneelle, se jakso, missä Kipprikalle ja Brutus kertoo, lukee satuja hajuherneelle. Ne on hyvä. Mut sitten on vielä niinku Kipprikallella on ne omat pojat, jotka näyttää ihan Kipprikallelta. Et kuka sitten äiti on nyt? Olga vai? Kipprikalle äitiä ei näytetä niissä TV-sarissa. Siellä on kalaukko. Onko luvat kunnossa? Kattokaa nyt näitä kookospähkinöitä meillä tässä. On aika onttoja. Missä mun loput sydämet on haatana? Kuustoista pitäisi olla. Brutus. Mitä kautta menet Brutukseni? Sinäkin Brutukseni. Apua. Jee, pinaatti. Hän on rebootin hajuherneestä. Jossa hän selvittää, kuka hänen isänsä on. Minä en ole isäsi. Ui. Al Orphan. Joku 10 jakson Netflix-sarja, mikä päättyi Cliffhanger-kansella tähän. Eniten mua harmitti, kun oli semmonen oi saatana. Netflix-sarja kun. Mikähän se oli?
nimeltään. Tässä oli ainakin Netflixi, mutta... Semmoinen sarja, missä oli... Se perustui niinku siihen yhteen leffaan, se oli vähän niinku jatkoa silleen, että... Siinä oli semmoinen huume tavallaan, jolla sai aivojen koko kapasiteetin käyttöön. Eli oli niinku todella, todella fiksu, kun käytti sitä lääkeainetta ja näin, niin tota... Se oli mielenkiintoinen sarja, mutta sille ei voinut tulla jatkoa, kun ihmiset pahastu siitä, että kun se on tämmönen, että käytetään niinku lääkeaineita, tällainen niinku huumeita vähän niinku olevina, että vaikkei se ollut niinku siinä mielessä yhtään semmoista, mutta ainahan joku pahastuu. Tätä noita heittää jonkun. Oi saatana taas tuli. Brutus. Joo, Limitless. Joo, Limitless leffa. Ja Limitless TV-sarja oli minusta mielenkiintoinen. Niin sekin piti saatana jättää kesken, kun joku varmaan valitti aiheesta. Näin mä niinku ite luin jostain, että... Vaan kun se sitten, että just että tuotantoyhtiö oli vähän niinku sille, että no... Ei ollut niin menestys, että olisi kannattanut jatkaa. Koska mainehaittariski tuli siitä. Limitless. Sweet Pea, Papa's adopted baby son in the comics. Olive's cousin. Papa's adopted baby son. Oliiviöljyn serkku. Adoptiolapsi. Oho. Tää kapeilla käytönvaruste alue laivan kanssa oma kompostuskivi. Tässä pysytellä avoimilla alueilla, mutta ongelma on se, että tuntuu, että on niinku kierrettävä koko saarta, koska niitä sydämiä ei vaan niinku tuu lisää. Mikäs se monsu ennätys oli? Olenko lähelläkään? Ai se noita heittelee noita pääkalloja. Okei. Okay. Se nyt tuli lisää lorea. Se on tuolla, kun se noita. Kai. Tässä on ajateltu kaikkea. Pääseekö tonne vuorelle? Ei. Ja jyrkkä. Rupaa olemaan kamaa tässä. Ja Brutuskin saa tänne. Nyt tein kyllä virhe. Koska Brutus ei seurannut. Mutta lintu seuraa. Ahaa. Täällä on kyläläisiä. Auttakaa mua. Joku mies jahtaa mua. Bluto. Se oli paras, kun tästä pelistä on nähnyt niitä semmosia keinotekoisesti järkyttyneitä tubettajien videoita, jotka haukkuu tämän pelin lyttyyn. Niin sitten ne sanoo, että mikä tämä on tämä, että miksi Bluton nimi on vaihdettu. Miksi Pluton nimi on vaihdettu Brutukseksi? Ja sit kun meille se on aina ollut niinku Brutus, koska... Aha. En päässyt top-listalle. Siinä ne oli ne. Eli 70 tonnia pitäisi päästä melkein, että saa pääsee top-listalle. Joo. Odottelustratsit on kyllä kans juttu. Brutus ei osaa tulla läheskään kaikkelle venaa, että sydämiä tippu. Oo. Semmonen stratsi.
Voisi kyllä kokeilla. Sitten on semmonenkin. Sitten on niitä kipparikallijaksoja, joissa kipparikalli tapaa jonkun ufon. Ja sitten on semmonen kipparikallijakso, jossa kipparikalle menee Olkan kanssa diskoon. Se on vähän semmoinen Yakuza 0 meininki siellä diskossa sitten, että siinä on dance battle. Dance battle Brutus vastaa kipparikalle, koska Brutus on sen diskon kuningas. Disko kuningas. Niin pitäisi odotella jossain, minnekä Brutus ei pääse. Että tulee sydämiä ja sitten kerää ne silleen kompona ne sydämet. Niin. Sitten saisi niinku hyvät pisteet. Koska saisi kompova. Tässä ei ole mitään time-bonusta tavallaan. Ei ole mitään time-bonusta. Kyllä tää pinaatti on hyvä. Pääsee nopeesti. Pystyy niitä pulloja lyömään. Jaa! Ei oo global, mutta epäilän, että Monsul on VR. Kukaan ei oo pelannut tätä yhtä paljon. Monsul pitää alkaa speedrunaamaan. Semmosta syystä level 7 on pisin, mitä kukaan tässä päässä, koska ei ole löydetty todistet kenenkään päässä sitä pitemmän. VR. Mikähän on niinku ihan viimeinen kenttä? Milloinkohan tää peli päättyy? Syökää pinattetut yhtä vahvaksi kuin kipparikalle. Kipparikalle narukädet. Pelkkä forearm. Podattu, eikä ihan spagetti kädi. Lintu lähti, niin ei saa pisteitä siitä. Ei saa linnusta pisteitä nyt. Voi voi. Dipadipadipadipadim, pam pam. Milloin Kalle päätty? Se on aika kova. Lintu! Tulee lintu, tulee! Minä tapaan sinut. Lintu! Ei sitten. Jep. Pinaattilettuja. Killscreen. Pinaattilettuja. Niin tästä Kalle on loputon. Mutta semmoset niin sanotut loputtomatkin pelit yleensä loppuu johonkin. On joku Pac-Manissakin vikaken. Tämä kenttä on ehkä vaikein. Ja muinaiset kipparikallet jaksoissa on kans sitten niinku on niinku kipparikalle niinku villissä lännessä. Se on ihan hyvä
Hyvä jakso. Sitten on kipparikalle niinku keskiajan kipparikalle. Sekin on hyvä. Kipparikalle, joki on muuttunut sementtivelliksi. Nyt hän sen sanoi. Se on kyllä hyvä läppää siinä. Golden Voice duppauksissa. Tästä tulee aina Brutus vastaan, kun mä oon mennyt tästä. Nyt ei tullut. Täytyy mennä. Jep. Normaalisti joo, mutta tämä on kipparikalle. Onkohan siellä joku salainen sananen credits? Credits, end credits tulee, kun pelaa tarpeeksi pitkä. Kymppitonni. Ei, Brutus, miksi sä tulet just siitä? Mä oon, siinä on mun sydän. Ei se tullutkaan tässä, se oli joku muu rantapaikka, okei. Okay. Tämä uinti on kyllä hidasta. Brutus. 50. 100. Toivon mukaan. Haluan tietää, ketä kiittää henkilökohtaisesti tästä mestariteoksesta. Spade, joo. Tämä on mökkimaraton videopeli. Mökkimaraton on tänä vuonna elokuun alussa. Mökkimaraton. Tämä pimeys vaikeuttaa tätä kenttää. Tämä on sitten Aleksandr tai Seirori, jolla tässä pelaat. Tässä on venaustaktiikka, kalava strätsi totta käyttöön. Brutus. Se jää venaa tohon. Hän pysähtyi. Pimeys tekee tästä kauhupeli. Pinattia. Ja lintu. Missä lintu? Missä Brutus? Missä lintu? Missä Brutus? Missä lintu? Kuitenkin kun easter eggit kyläläisiäkin voi lyödä. Tai jotain tiettyä kyläläistä. Nyt kyllä menee hukkaan tää mun pinaatti, kun ei tullut Brutusta. Haatana. Siellähän on. Laiturilla voi venäillä turvallisesti. Oho. Tuohon rantaan Brutus juuri spawnaa, mutta se siirtyy heti toiseen paikkaan, kun pelaaja saa ohjeeksi. Just joo. Se vaan teleporttailee menemään, Brutus. Ja Brutus. T
Eipä näissä hahmomodeleissa ole mitään vika. Vitsi, miksi sä lindu lähit pois? Ydys! Eikö hyvä biisi, hä? Onkohan laivassa jotain safe spottia? Jossain ihan nurkassa. En usko. En usko, että on. Välillä vaan Brutus vaan pysähtyy. Kattelee ympäri. Hui saata. Jep. Oh, lintu! Lyön sua turpiin! Ha-ha-ha-ha-ha! Wudish. Lintua turpa. Olga, laitas nyt niitä kirjaimia. Jep. Laivan perällä on laatikoiden taakessa itsensä ujutettu, mutta siellä venäminen kannattaa vaan parissa kentässä. Periaatteessa, mutta harvoin Word Brutus ei osaa tulla sinne nurkkaan, missä on laatikoita. Siinä myös, jos asetella itse just oikein, niin Brutus voi tulla lyhymään Kalle putoa loputtomaan voidiin. Bugeja. Ei tässä mitään bugeja tässä pelissä. Tämä on täydellinen. No on hienoja noi puut. Tyylitelty. Ja kyllä tässä paremmat grafiikat on kuullut kuin Pokemon Sword and Shieldis. Tää voisi olla hyvin joku Counter-Strike Source -kenttä, kun tää on tämmönen. CS Inferno, CS Chateau, mitä niitä kenttiä oli, jos oli vähän samanlaisia rakenteita. Silloin joskus 2008, kun minä pelasin Counter-Strike Source ja kavereiden kanssa. Siitä nyt on aika, 15 vuotta. Jotain sellaista. Ui, saatu. Nyt noita. Tämä alue on hyvin vaarallinen. Sinäkin Bruttukseni. Mainitse joku, kuka oli viimeisellä ehtoollisella. Bruttus. Ei saatana. Saatettiin katsoa Monsun kanssa noita Voittokotiin ohjelmaa tuolta YouTubessa on jonkin verran jaksoja. Ja saatana, hieno ohjelma. Tiluli, ai. Niin. Viholliset ei osaa tulla laiturille, mistä kenttä alkaa. Siellä on semmonen safe spot, että kun
kenttä alkaa, niin ei heti voi tulla turpaa. Ui, sootan. Jätkä heitti oikeesti pullon. Pinattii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 
vasta viimeisen sydämen, koska muuten tää peli päätyy. Tommosella kevyt lyönnillä sai tota. Lyöty. Minä haluan top-listalle. Saakohan siihen muuten laittaa omaa nimeään vai tota, laittaako se vaan ton konsolin käyttäjänime? Eikö, no, siihen saa itse kirjoittaa. Onolintu. Voi ei noita, heittelee pääkalloja. Pinnatti, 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 pinnatti. Missä on? Tää biisi on tota erinomainen. Oliko siinä alkuperäisessä taas Nessillä, niin Nessin popaissa niin jotain musiikkia? Siinä oli tietysti totta, jos meinas kuolla. Jos siinä meinas tuhoutua, niin siinä oli sit semmonen, muistan kyllä, siinä oli sit semmonen musiikki. Kai siinä oli joku musiikki muutenkin. Tätä pinaatti jostain, tuo lintu ahistele. Ja pruuttus. Pinaatti tulee jonnekin tänne. Yksi pinaateista. Kaikki se alkaa saamaan kiinni stratseista, oho. Saa laittaa, joo hyvä. Jes, kerkisin vielä. Se onkin paha, kun on tossa vieressä ja lyömässä, ja sitten lähtisikin pois tuo. Toi tota pinaatin voima, ja sitten saa turpaa heti. Brutus. Hieno. Hieno hahmo. Model. Tämä on nyt lähitaistelumaraton peli. Tässä vain lyödään turpaan. Ei ammuskella. Käytiin tänään Anatolia Kebab Pizzeriassa syömässä sandwich calzone Monsun kanssa puokki. Ja otettiin special rullakebab mukaan iltapalaksi. Kun Monsu tulee töistä, syömme special rullakebappia. Se on special, koska siinä on kebappia ja kanaa. Molempia. Sitten se on special rulla. Varmaan 28 tuntia valvottua putki. Ai saatana. Ei hyvä, ei hyvä. Roskaruokaa. Ihan on kuule kunnon ruokaa, eiku. Kebu. Meinaan, jos ei sitä naudanlihaa niinku muuten kauhean usein tuu syötyä, niin ei kai se kebappi. No kebapissa on kyllä kovasti paljon varmasti rasva. Ootteko muuten kokeillut, kun Lidlissä on tuota, pakasteessa on tuota kebappia, niin... Onko se nyt sitä Göranssia, niin tota, sitä on sitä tavallista kebappia, mutta sitten semmoista sitä kanakebappia. Niin se on aivan saatanan hyvää se kanakebappi. Se on parempaa kuin se tavallinen kebappi. Kanakebap. Äärimmäisen hyvä.
Mä sanoin, että tuota lintua lyövä, mutta tuli just niin kuin lähti toi pois, niin eikä hän yrittää. Pizza maistui. Pizzasta tuli mieleen, siellä on tuolla Prismassa on uusi pakastepizza merkki. Tai siis se on Rainbow. Se on Rainbow pakastepizza, mutta ne on tota, mä en muista enää mikä se on se brändi siinä, että se on kuitenkin Rainbow, mutta ne on tota tehty Italiassa ne pizzat. Ja siitä on semmonen niinku melkein uunipellin kokoinen on yksi versio, niinku neliskanttinen. Ja sitten on noita pyöreitä. Se on niinku joku salami ja sitten oli joku kinkkuversio ja sitten oli se iso pizza oli sit siinä oli niinku jotain salamia ja kinkkua molempia. Ihan saatana hyvää oli, kun se oli hyvin semmonen niinku italialainen pizza, että ja se on made in Italy myös. Vasta jälkikäteen huomasin, että se oli made in Italy. Mutta se oli ohut pohja ja tosi hyvä pakastepizza. Jos tarvii semmosia joskus hätävaraksi, niin ihan hyvin. Pakastekebu oli aika tyylsä. Meikälän kaipaa vihanneksi. Pakastekebu. Joo, se kanakebappi, niin se on kyllä hyvä. Kipparkalle autoa. Njam. Tämä on niin vaikea kenttä. Ehkä tämä vesisade tekee tästä vaikea. Merirosvo-assetit. Tälläkin pelillä on Nintendo Seal of Quality. Nintendo Seal of Quality, koska tämä on myynnissä tota Switchin verkkokautta. Tämä on Switch-versio. En tiedä, oliks tää nyt millekä kaikille alustoille. Onks tää vaan Switchille vai onks tää Steamissä? Switch-versio on kylläkin paras. PS4 ja PS5 löytyy myös, ui vit. Tää on PS5. Hyvä syy hankkia PlayStation 5. Nyt tulee pisteet ja uraat. Noita ei spavannut. Animaatioita. Täällä on kolme sydäntä. Täälläkin yksi. Tää uiminen on vähän tämmöstä, kun tää tökkää tää hahmo. Kippakalle miettii aina hetken tuossa. Ennen kuin vaihtaa uinnista kävelyyn. Bruttus. Lintu. Yhdeksän sydäntä, 8. Tää on vähän tämmönen Super Mario Sunshine miljöö tossa rakennusten välissä. Delfino Plaza.
Dyn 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 dyn. Kipparikalle versus Brutus. Popeye. Ne on ne vanhat loreet, että kun Nintendo ei saanut lisenssiä Kipparikalle-peliin, niin ne teki Mario Brosin. Tai siis Donkey Kongin, sorry. Donkey Kongin teki Donkey Kong-pelin arcadeen, kun ei saanut lisenssiä Kipparikalle-peliä varten. Koska ne, ketkä omisti Kipparikalle oikeudet, ilmeisesti eivät uskoneet, että niin videopeleistä voi tulla mitään suurta, koska oli vähän niin kuin huonot ajat videopeleille. Leikkari version PS4 Pro Enchanted. Ui jumo. Niin siksi Nintendo teki Donkey Kongin, koska ne ei saanut... Ja esitteli Mario. Marion tai Jumpmanin. Niin Mario, jos Nintendo olisi saanut heti ensimmäisenä Kipparikalle lisenssin, niin ne ei olisi ei olisi tehnyt Mario. Mario ei olisi luotu. Ei olisi tullut Donkey Kong-peliin. Eli vaihtoehtoisessa aikajanassa olisi käynyt silleen, että Kipparikalle olisi niinku Mario. Marion tilalla oleva. Oleva hahmo. Siitä olisi tehty satoja videopelejä. Kipparikalle. Kipparikalle Sunshine. Kipparikalle 64. Super Kipparikalle. Mitä? Super Kipparikalle World. Kipparikalle Galaxy. Paper Kipparikalle. Siinä on vähän samat loreetkin olisi voinut tehdä, kun ainahan Bowser kaappaa prinsessan, niin... Kipparikallessa Brutus kaappaa Olgan. Se on niinku sama asia. Missä Brutus? Tuolla... Ei, nyt musta tuntuu, että tulee hyvät pisteet. Joo, on tosiaan nähtävästi, jos kerään nyt sydämiä todella hitaasti, niin niistä saa vaan puolet, eli esimerkiksi 50 pistettä. Nyt kyllä Olga heittää paljon sydämiä. Tää on vähän niinku se Resident Evil 7, kun se... Siinäkin on semmoista, että se vaan niinku välillä niinku todellisuudessa siinä pelissä. Jos ollaan Resident Evil 7, ollaan kartanossa ja siellä on sitten vihollisia menee siellä isukki menee siellä, niin sekin niinku se niinku spawnaa randomisti, se niinku teleporttailee siellä. Et se ei oikeesti niinku liiku lineaarisesti sen alueen läpi, vaan se välillä niinku hyppää paikasta toiseen. Tässä on vähän sama, että tuo Brutus ei oikeesti se Brutus ei niinku juokse niinku koko ajan perässä, vaan se vaan niin kuin välillä hyppää paikasta A paikkaan B ja tulee taas kulman takaa. Tää on tämmönen vähän niin kuin... Quickly grab it, punch your way to victory. Tämä kannustaa väkivaltaa. Popeye catch. Brutus.
Tarvitsi kyllä pinaatti. Hyvä tavata. Ei kirjaimia, mutta pinaattia on. Brutus! Tää on oikein hyvä peli, et mikä vika? Tää on arcade-peli. Ei pidä niinku ajatella sille, että hei, miksi tämä peli ei ole samanlainen kuin Witcher 3? Tai miksi tämä ei ole... Ei tämä ole, että tämä on arcade-peli. Ihmiset ovat unohtaneet AAA-pelejä pelatessaan. Ihmiset ovat täysin unohtaneet, että mitä tarkoittaa arcade-peli. Olga niitä kirjaimia. Anna mun pelastaa sut. Okei, Brutus tulee aina tuolta ohjaamusta. Se on kapteeni, tai se kapteeni hytisti. Olga, niitä kirjaimia. Brutus tappaa mut muuten. Hyi saatan. Jackpot. Hyvin on vähän pinaattia taas niinku. Apua! Hei hei! Saatana. Brutus sai mut suoralla kiinni. Ehkä se vähän oli niinku oiko tossa mutkassa, niin sai siksi mut kiinni. Helkkari. Tässä kentässä on tullut vain yksi saakeli pinaatti, niin tää on kyllä paha. Brutus, please. Oh, King Features. Paljonkohan lisenssi maksanut? Vai onko royalty-systeemi? Kun tää, aina kun tää peli myy, niin tuo lisenssihaltija saa kans rahaa. Käykää ostamassa tämä peli, että saamme lisää Popeye-pelejä. Jos tämä on suuri menestys, saamme lisää Kipparikalle-pelejä. Level 12, nice. Joo, mun pitäisi vielä saada joku 30 000 pistettä. Aika tiukka tekee, kyllä. Tiukka tekee. Pinaatti. Missä Brutus? Ei näe Brutusta. No, saapahan ainakin sydämiä nopeasti. No perkele. Melkein kuolin, kun melkein haehtui toi. Ei oo Brutusta näkynyt vielä. Melkein haehtui toi saakeli. Huonolla hetkellä tuo pinaatin voima. Oho, Brutus heittää pullolla. Oh. Peli on tarjouksessa tämän kun loppuun Switchillä. Okei. Käykää äkkiä ostamassa. Paljonko maksaa? 4 euroa. Tai 7 euroa. Tai 5 euroa. En muista.
mekin ostettiin tää kyllä tarjouksesta. Täyshinta oli ehkä vähän liikaa. Toki tämä on tämä peli tuo arcade-kokemuksen olohuoneeseesi, joten miettikää sitä, että mitenkä paljon säästää rahaa, kun ei tarvitse pelata jokaista pelikertaa laittaa kolikkoa sisään. Eli sillähän sitä markkinoitiin ennen vanhaan, kun arcade-pelit tuli arcadesta kotikonsoleille, niin sitten mainostettiin, että hei, arcade-kokemus olohuoneessasi, että säästää rahaa, kun ei tarvi maksaa joka pelikerrasta erikseen. Sehän oli just paras, kun noita arcade-masinoitakin, kun on voinut virittää sille niin kuin haluamaan sen vaikeustaso, että joku Outrunikin, niin pelihalli on voinut päättää, että mitenkä vaikea se on. Et jos se on laittanut sen virittänyt tosi vaikealle sen, niin porukka ei pääse sitä läpi. Se voi olla, että ne on se aiheuttaa sen, että joko tuhlaa enemmän rahaa yrityksiin tai sitten kyllästyy siihen ja ei halua pelata, kun se oli liian vaikea. Se voi olla, jos se olisi liian helppo, niin sekään ei ole hyvä. Se on voinut vähän ruuvailla sitä vaikeustasoa noissa arcade-koneissa. Voin olla toisessa pelihallissa, miksi tämä peli tuntuu täällä helpommalta kuin toisessa. Tämä peli saa sinut tuntemaan olevasi kipparikallu. Olisi hyvä, kun tässä voisi pelata Olgalle ja pelastaa kipparikalle. 7 sydäntä vielä. Tässä oli pitkä tauko. 50, hyhyy. Ruttus. Kuka siellä? Bruts. Niin, voisi olla enemmän kipparikalle haame. Missä Eetu? Olisi hyvä, kun Eetu se olisi vaan hampurilainen Italiassa. Noita. Neiti noita. Tämä on just hyvä näin. Niin, tässä on tehty tietoisia pelisuunnitelmallisia valintoja, koska on ajateltu tämän arcade-peli, niin tässä on skenaario mietitty ja story mietitty ja ajateltu myöskin, että miten tämä vertautuu siihen alkuperäiseen kipprekalle-peliin. Mutta toki ongelma on se, että alkuperäisessä pelissähän oli toi Eetu syömässä hampurilaisia mun muistaakseni jossain ruudussa. Olka DLC tulee kyllä tätä mennä, kun on saanut näin paljon huomiota nyt. Vaivasit 2,87 €. No kyllä nyt tuolla hinnalla. Ja hajuhernekin on totta. Tuolla hinnalla niin suosittelen nyt kyllä ostamaan tämän pelin. Kuten tästä striimistä näette, tämä on erittäin hyvä arcade-peli. Suosittelen lämpimästi. Saatte syödä pinaattia. Ja lyödä Brutusta turpiin. Mulla on ihan hyvä tilanne. Tässä on vielä 2 elämää ja ai. Oo, paljon sydämiä. Sonic Mois, täällä on Kibrigalle. Moi moi. Joo. Kibrigalle versus Brutus. Days Gonea on näköjään, on tosiaan striimaillut. Hyvä peli sekin, hyvä peli, mutta ei yhtä hyvä kuin tämä.
mikä näitä pelejä, mikä yhdistää Days Gonea ja tota Kipparikalle videopeliä, niin tota se, että kaikki on vaan haukkunut tota nämä pelit. Kaikki tota viralliset tahot. Days Goneakin vaan dissatti. Se on hyvä peli, en mä kyllä tykkään. Ei oo mitään vikaa. Ei oo vielä reissu Maltalle. Ei vaan kredi. Kyllä vois Kalle kylässä vois kyllä käydä. Maltalla vois kyllä käydä, miksei. Se on vähän kyllä semmonen... kyllä se Kipparikalle kylä riittää. Riittää nähtävyydeksi siellä. Kipparikalle kylä. Sain uuden puhelimen. Oho. Minkälaisi? Oliko kallis? Oliko ihan kunnon älypuhelin vai ihan perusmalli? Minäkin ostin uuden puhelimen tässä. Jokunen viikko sitten, varmaan 3-4 viikkoa sitten. Nokia 100 jotain. Se on ihan tämmönen peruspuhelin vaan. Mulla on työn puolesta on sitten älypuhelin, että henkilökohtaisesti numeroa varten ostin peruspuhelimen, jossa kestää akku pitkään. Se on tota, mä oon ladannut sen tasan yhden kerran sen jälkeen, kun mä ostin sen. Elikkä siinä kyllä kestää akku 2 viikkoa siinä mun omassa puhelimessa. Henkilökohtaisessa puhelimessa. En voi uskoa, että väisit tuon linnun. Se oli kyllä niin lähellä, että tota, olisi voinut melkein näillä hitboxeilla luulla, että se olisi tappanut mut. Mutta ilmeisesti mä just olin siinä rajalla, että mä juoksin poispäin siitä, niin mä en onneksi kuollut. Oli kyllä aika lähellä. Mie törmää johonkin sen varjon, joo. Samsung Galaxy A13. Akkupullistuma, ei saakeli. Mullakin siitä edellisestä matkapuhelimesta, mikä mulla oli, Nokia 2300 Classic. Niin siinäkin rupesi se akku olemaan tosi huono ja sitten se oli vähän pullistunut. Niin mä käytin sen akun tyhjäksi ja laitoin kierrätykseen se. Ja siinä puhelimessa ei mennä toi takakansi. Takakuori ei pysy enää. Akun kansini enää kiinni siinä edellisessä peruspuhelimessa, niin sen takia minun piti siitä luopua. Muuten se toimi ihan täysin. Ja minä ostin sen puhelimen, niin se oli mulla yli 12 vuotta se sama henkilökohtainen puhelin. Nokia 2300 Classic käytössä. Mä ostin sen joskus 2010 vai 2009. Tää on kyllä paha kenttä, kyllä. Ja se oli, sanotaanko näin, että hintansa hankkinut puhelin, kun tota se oli niin todella pitkään mulla käytössä. Ja erittäin hyvä peruspuhelin, todella mukava puhua siihen ja kirjoitella viestiä. Ja tota, se oli hirmu kompakti ja sopiva kokoinen ja hirmu hyvä kalenteri, herätyskello. Se kalenteri oli niinku paras. Tässä uudessa Nokiassa ei ole yhtä hyvä se kalenteri, kun ei ole viikkonumeroitakaan näkyvissä. Aivan paskaa. Miksi ei voi olla viikkonumeroita? Viikkonumerot on niin tärkeä asia. Mut mikä on tämä? Arkkis. Tämä on Kippari Kalle. Videopeli. Tämä on tämmöinen arcade-peli, joka on hyvin uskollinen alkuperäiselle Nessin Popeye. Kipparikalle videopelille. Tämä on se laivakenttä nyt siitä. Tämä on se laivakenttä siitä. Alkuperäistä Kipparikalle videopelistä. Ui satana. Tässä pitää pelastaa Olga keräämällä kirjaimia tai sydämiä ja tota pitää vältellä Brutusta. Se kävi silleen, että Brutus tuli toisesta suunnasta ja lintu toisesta suunnasta.
En tiedä, olisi pitänyt vetää yksi rinki vielä sieltä takaa, niin ehkä mä olisin selvinnyt. Tässä 70 000 pistettä saa päästä stop-listalle. Tiukkaa tekee, kun piti mennä kuolemaan taas niinku. Ui saatana, pulutus lähti liikkeelle. Ei oo enää montaa kirjainta. Tää on kyllä tiukka peli. Ei. Kyllä mä saatan päästä top-listalle, mutta saisin vielä 10 000 pistettä. Aika paljon. Kun mä pääsen tästä kentästä, niin... Eikö se on niin nopea, ei sitä pääse karkuun enää. Monsun top-listaa ei päästy tänäkään kertaa. Monesko kenttä se edes oli, en mä muista. Mulla oli ihan lasi rikki, no niin, no sitten. Toi oli ammattipelejä eletti, kun ei puhekaan katkenut missään välissä. Arkadessa alkoi huutaa helppi, sen kirjaimet vaan tippuu. Onko joku firma tehnyt tämän? Kasvaako tässä tikapuut kirjaimista? Ei ole tikapuu animaatio, mutta tuossa on tommonen lause kerätään tuossa. Tää on joku firma tehnyt, tää Copyright King Feature Syndicate, se on oikeudenomistaja. Mikäs firma se nyt olikaan, mikä sitten tehnyt? Iltairaupas. RTQ Nautin. Kerkii vielä kerran vetää kyllä ainakin. Sabek, niillä on muitakin pelejä. Niillä on joku kauhupelikin. Niillä on muitakin laatupelejä. No, sanotaanko, että niillä on semmosia niinku lautapelejä ja muita pikku arcade-pelejä. Kannattaa katsella. Tarjonta. Tehneet muun muassa laskimen Switchin. Niin. Jos ei ole älypuhelin, tässä on pelkkä Switch, niin voi tarvita laskinta. Näitäpäs digis siellä yhtä. Jos käyttää vaikka Switchia opiskeluun. Sitten voi mennä kouluun Switchin kanssa ja sanoa, että hei, tää on mun laskin. Mä tarviin tätä mun matikan tunneella. Laskin kuuluisin teos. Siellä oli joku ihan mielenkiintoinen kauhupeli. Sitä voisi kyllä kokeilla. Kokeilla, jos olisi hyvässä tarjouksessa joskus. Sabekilta tosta. Sabek. Tämmönen firman kaltainen pelifirma, maansiirtofirma. Aika moni olisi 8%. Okei, pitääkö katsoa? Eihän kynäpaperi oikein tätä päivää. Mä oon kyllä järkyttynyt siitä, että kynällä ja paperilla toki voi laskea laskuja, niin kuin jakoja, kertolaskuja ja muita tämmöisiä, mutta... koulussa ei opeteta jakokulmaa. Koulussa ei opeteta jakokulmaa enää. I do my taxes on in the streets and while break time I play Popeye. Niin jakokulmassa lasketaan nämä jakolaskuja. On kehitetty joku uusi allekkain jakolasku. Se voi mahtaa olla yhtä paskaa kuin allekkain kertolasku. Se jakokulma on niin hyvä. Jakokulma on niin hyvä, kun siinä on niitä vaiheita, että siinä ajatellaan sillä lailla, voidaan ajatella, että montako kertaa tämä luku. Elikkä se jakaja menee tähän isompaan lukuun ja sitten siinä ei tarvi niin kuin laskea niin kuin kertolaskuja ja jakolaskuja. Mutta sitten jos sä lasket allekkaan, niin sitten se on niin kuin teidän. Mutta siinä pitää niin kuin, en mä tiedä miten se edes toimii, ei mitään havaintoa. Allekkain kerto ja jakolasku, kyllä kuulostaa oudolta.
Koulu pilalla. Koulut on pilalla. Ylipäätänsä, tiettikö, mikä mua niinku huvittaa noissa nykymaailman kouluhommissa, että kun on näitä ala-asteita. Ala-asteet, niin kun jos on remontoitu koulu, niin siellä ei välttämättä ole semmoisia kunnon pulpetteja ollenkaan, vaan siellä on vaan jotain semmoisia palleja ja semmoisia niinku säkkituoleja ja tämmöisiä. Niin jumalauta! Työpaikoilla kiinnitetään huomiota ergonomiaan. Työpaikoilla, jossa tehdään hommia tietokoneella, niin ergonomia on niinku tärkeetä, että pitää olla niinku hyvä työpöytä ja työtuoli ja tälleen. Niin sitten, miksi kouluissa ei ole niinku kunnon pulpetteja ja siellä tehdään hommia niinku tietokoneella? Et eihän siellä ole välttämättä koulukirjoja, että on, oppilailla on niinku kannettavat tietokoneet tai tablet-laitteet, joilla tehdään ne koulutehtävät, joka on ihan perseistä. Niin, onko muuten pikkusen epäergonomista istua jossakin saakelin säkkituolissa sen kannettavan tietokoneen kanssa ja yrittää siinä tehdä? Siinähän menee niinku ala-asteella niskat aivan niinku ja selkäranka mutkalle ja aivan niinku siis. Niin miten on mahdollista, että niinku työelämässä ergonomia on niinku todella tärkeä ja sitten kouluissa sillä ei ole mitään merkitystä? Niinku sitä mä oon vaan miettinyt, että jaa, tämmöstä tänään. Jakokulma on ihan simppeli. Oletko Ooka tarvinnut insinööriopinnoissa jakokulmaa? Minä en. Joten ei mitään väliä. Mä muistan, mikähän se jakokulma. Jakokulmalla oli joku sovellutus. Olikohan se kemiassa? Kemiassa oli joku ihan ihme jakokulmasovellus. Mä en muista enää. Sitä sovellettiin johonkin. En muista enää. Tuntuu niinku, että jos tietää näitä pitkän, joku opiskellut pitkän matikkaa lukiossa, niin sitten voi niinku miettiä. Miettiä tälle jälkikäteen, että mitä helvettiä täällä vihkossa on, että onko niinku näistä joskus niinku ymmärtänytkin jotakin, että niinku joitakin vuosia lukion jälkeen, niin ne on ihan hepreaa ne kaikki tommoset pitkän matikan jutut. Ei niistä niinku ymmärrä yhtään mitään. Niinku, että joskus on ollut aika, jolloin on ymmärtänyt näistä jotakin. Ja ei nykyään, ei, niinku, ei yhtään mitään. Laskimelle jakanut. Ei saanut käyttää laskinta. Meillä ei kyllä AMKissa ollut ammattikorkeakoulussa yhtään kurssia, millä ei olisi saanut käyttää laskinta. Mulla oli laskin, mikä oli lukiosta asti mulla ollut käytössä ja mä käytin sitä töissä kanssa. Niin se viimein meni, se meni rikki. Mä tykkäsin siitä laskimesta, mutta se kyllä graafinen laski, mutta se meni rikki. Se näyttö meni siitä. Rupesi temppuilemaan, niin ei sillä voinut enää laskea mitään. Niin. Joutuu käyttämään eri laskinta. Voi eräoppaalla semmosia kursseja ollut. Kipprikalle vankkureita. Onkohan kipprikallesta joku merirosvo teemainen? Kyllä niitä veneilyteemasia
animaatiojaksoja on, mutta onko tota merirosvo? Yksikköympyrät. Ei kotkas tommosia. Alkaa olla sen tason laskuja, että jos niitä tarvitsee. Oho. Että jos niitä tarvitsee töissä, niin on kyllä laskimet ja materiaalit. Niin, ja Excelit laskee. Excelit laskee. Voin sanoa, että en ole pitkän matikan korkeatasoisia sovelluksia kyllä töissä tarvinnut, mutta termodynamiikkaa tarvinnut ihan saatanasti joka päivässä töissä. Niin kuin fysiikkaa tarvinnut paljon enemmän kuin ei niinkään koskaan pitkän matiikan sovellutuksia, että yhtälöryhmiä joskus on tarvinnut ja tarviikin. Ja niin kuin, että termodynamiikkaa sovellettu yhtälöryhmään ratkaisen muuttuja X, tämmöisiä on tarvinnut, mutta ne nyt ei voi sanoa, että ne olisi pitkän matiikan korkeatasoisia sovelluksia, jotkut toisen asteen yhtälöt tai ensimmäisen asteen. Yhtälö. Ratkaise yhtälöryhmä. Joskus joutunut kyllä töissä ratkaisemaan. Mutta yleensä ne on yhdistetty termodynamiikan kaavoihin. No perkele, minun pinaatti haehtu nenän edestä. Ja pinaatti haehtu nenän edestä. Pavunaanko aina laivan toista päästä toiseen päin? Nyt ei voi kyllä tulla hyvät pisteet, kun sä jäi pinaatit välistä. Mm. Voi voi. Pinaatti. Jee, 2000 pistettä. Tulee hyvin pisteitä. Olga! Anna niitä kirjaimia. Aina jatkaa spavnaamistaan, kunnes on käyttänyt ne. Okei, hyvä tietää. Pinaatit rajoittuu per kenttä. Käyttökertojen mukaan, okei, eli ei sen mukaan, että niitä niinku jäisi niinku, että ne jäisi niinku välistä, jos ei niinku. Eikä ne tulee sieltä kyllä. Mut pinaatti haettu taas. Pinaatti. Tuolla se on. Brutus! Viimeinen kirjain. Jep. Yeah. Ja vielä puoli tuntia. Ei kerki tämän rundin jälkeen aloittaa uutta. Pidetään tätä viimeisenä rundina. Kukas mun jälkeen nyt olikaan vuorossa? En muistanut kahtoa. Saa kysellä sitten, että onko valmiin, jos loppuu rundi, niin ei viitti aloittaa uutta enää sitten. Tulee vielä 3 elämää. Lisärit on mysteeri, että tuleeko tässä lisäreitä. Joku ervasti. Okei. Okay. Ervastit, leijona tai afro. Tuolla on Brutus. Guildiger, oi. Afro on seuraavaksi, joo. Okei, hyvä. Onko se uusi Guildiger? Guildigerit on kyllä hyvän näköisiä pelejä yleensä. Nättiä 2D-animaatio.
Se on uusin, okei. Joo, pitääpä jäädä kattele sitten, kun on tuota uusin. Vähän kahta, mitä näet. Ruttu. Mitä helvettiä? Kuolin pääkalloon. Tää oli kyllä nyt pohjanoteeras. Oho, sehän lähti siitä. Lyömättä. Kuolin pääkalloon, kun jotenkin mä oletin, että se olisi ollut kauempana, mutta kun sen animaation ajan se pääkallo hyppi lähemmäs, niin sitten mä niin kuin kuolin siihen välittömästi. Välittömästi, kun animaatio loppui. Tämä tämmöinen hieno animaatio. Bruttus. Kolme sydäntä. Okei, tossa on. Jep. Oi voi. Kuolin aivan liian aikaisessa kentässä. Ei voi tulla hyvät pisteet nyt. Mut saimme yli. En päässyt ihan top-listalle, mut saimme yli 60 000. Eli 60 000 kuitenkin. Hyvin näin tokalta pelikerralta tätä peliä. Missä on Bruttuksein? Brutus. Onpas pääkallo ja mä saan niistä pisteet. Brutus. Ei näy. Polulla kipparikalle mestariksi, jep. Et kuole enää, niin ei haittaa. Niin. Hyvä suunnitelma. Brutus. Koita kestää, Olga. Kipparikalle autaa. Etkä heitti pullolla. Kunnon raggari toi Brutus. Odotas kun niin saan pinaattia. Neljä, kolme, kaksi, yksi. Hui saakeli, melkein osin Bruttuksen pullo. Jokainen kippivoitus voi saada ensimmäisen kallin, sehän tulee kipparikalle mestari. Joo, wait. Pokemon mestari. Popeye.
e-sport-kipparikalle. Nintendo World Championships, siinä Nintendo Switch-versio kipparikalle. Jep. Oho, Brutus vaan haehtui, kun mä sain tän. Kärkkäri. Älä täällä. Piiloon meni. Tiruliluliluliluliin. Olga, olga, olga. Oh my god. Siihen vihreä pääkallo oli tossa, mutta se oli sillä aikaa haihtunut. Hyvä. Ajaa noita. Putus. Putus on hidas näissä portaissa. Hän on hidas. It's okay to be a glow stick. Kyllä mysteeri. Kyllä mysteeri. Tasaisella niinku Brutus tuntuu olevan jopa nopeampi kuin meikäläinen, mutta se ei pärjää mulle portaissa. Portaissa sit pääsee aina sen edelle ihan reippaasti. Tietenkin ihan main blokkiin, tää ei kuulu Awful Games -osio. Just for Popeye. Ei tää mikään Awful Game, tää on arkadipeli. Mut voiko tätä speedrunata? Tää on oikeastaan erittäin hyvä peli speedruniin, koska tää kenttä menee välittömästi läpi, kun sä saat kaikki sydämet. Niin mitä nopeammin sä kerät ne sydämet, niin se on ihan vaan suoraan niin kuin se speedrun tulos. Kunnon strätsi pitää hankkia tähän, että mitä reittiä noin. Mitä reittiä noita sydämet kannattaa kerätä. Spavnaako ne aina samaan paikkaan vai eri paikkaan? Kuuluu toi tehoste ääni 2 kertaa. Oi. Missä lintuu? Ei näy. Tin tiridi. Ei oo vielä tarpeeksi pisteitä. Tynkäkategoria loppui yhtä kenttää liian aikaisin. Niin. Mun pitäis speedrun.comiin laittaa viestiä sinne Popeye foorumille ja kertoo, että tää pitäis korjata tää kategoria, että se loppuu yhtä kenttää liian aikaisin. Tää no tavallaan voi sen kategorian vetää ihan mihin tahansa kenttään, se on vaan sitten se kategoria, se on kaikille sama, että mut se ei oo niinku läpäisy tavallaan, että level 11. Se on varmaan vähän, miten se ajattelu on. Se on vähän niinku, että
Minkä kentän läpäisemällä sä tiedät, että se on mennyt ympäri? Tai että mikä kenttä on se kenttä, mikä osoittaa, että se on mennyt ympäri? Ting ting. Tikki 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 tikki. Laivakenttä osoittaa sen. Dem musat. Voisin ladata tämän MP3-selleni. Voisi laittaa soittoaineeksi tää biisi, ja sitten kaikki vaan luulet, että joku geneerinen valmis biisi, mikä on tossa puhelimessa ollut valmiina. Laivakenttä, että näkee, kun viesti enää muutu, jep. Hui saatan. Apua! Melkein kuolin saatan. Huh. Ei liemi ollut pinaatteja tossa sitä. PS4-versio on kai joku saavutus level 10, oletan sen perusteella. Haluatko tästä MP3? Mulla on koneella tallennettu tää loopi, niin voin tehdä siitä just niin pitkän kuin haluu. Official soundtrack. Pitää ostaa tämän pelin official soundtrack. Tai veikkaan, että tämä biisi löytyy itse asiassa jostain Freeware musiikkisivustolta. Siitä se on todennäköisesti tullut omk teidän kaa. On tutkittu asiaa, he. Onks jollakin tästä nyt sitten PS4-versio ollut, niin on voinut todeta tuo. Mutta ehkä se on just sen perusteella, ja se on speedrun-kategoria, ihan ok. Eat spinak. Oo, paljon sydämiä. Vielä vai reilu 10 minsa. Ha. Täytyy pelata nopeasti. Speedrunat suorastaan. Tämä on kyllä loistava, nopeatempoinen arcade-peli. Kekellä on, ja toivottavasti pystyy netissäkin katsomaan. Joo. Ja speedrunaa ja pelaas nimenomaan PS4-osalla tämän. No joo, se on. Hyväksytään. Niin kuin sanottu, niin se kategoria on sama kaikille. Vain yksi speedruna, ja pitääkö päihittää hänet? Tehdä uusi ennätys. Uppaa tän mun maratonvedon sinne silleen, että joo. En yrittänyt, mutta tässä tuloksen. Jotkut tekee. Hetkinen, mihin mä kuolin? Hetkinen. No viikko sitten tuli toinenkin speedrun. Oho. Mihinkä mä kuolin? Oli minun kysymykseni. Mä en kerennyt huomata sitä. Taisin kuolla siihen linnun varjoon tosiaan. Uskoakseni.
Runaatuin peli, joo. Mikä on muuten runaatuin peli? Mario Bros. Kenties. Ei ainakaan Sky Free. Olin joskus VR-mies Sky Freeissä, mutta ne keksi uusia strätsejä, enkä halunnut alkaa opettelemaan. Veikkaan jotain Mariota. Joku Mario. 10 minsaa. Netti katkes kesken kipparikallon. Ei verge. Papai! Koita kestää, Olga. Mä pelastan sut. Myrsky ja mylväys. Pitää varoa tuota varjoakin tästä lähi, ettei siihen vaan kuole. Jaha, Brutus vaan hyppäs ton. Ei, lintu tule takaisin. Jes. Tykkään enemmän niistä sydämistä kuin näistä kirjaimista. Super Mario 3. Super Mario 64. Niin, no 64 on kyllä. Se on kyllä runattu peli. Runatuin. Melkein kuolin taas. Puutus ei pysäy hetkeksikään. Pysähy nyt, hyvä mies. Tää on kyllä kauhea kenttä, tää laiva. Nyt hän pysähtyy. Ei! Tossa on aina riski kuolla, kun Brutus on niin nopea tasamaalla. Ei. Spyro 64, joo. Oi voi. Siinä Monsun highscoret. Melkein 80 000. Siitä vaan. Pistekää hän paremmaksi. Ja ottakaa kuva. Tuon kentä olisi ollut GG. Perkele. Joo. Onko se eka vai toka runi? Paras runi. Onko 3 runia 2 tunnissa? Tää on aika pitkä peli kyllä, kun miettii, että yksi runi. Hienoja noi kuvat tossa. Onkohan nää jostakin napattu tohon jostain sarjakuvasta tai jostain, vai onko nämä jonkun kipparikalle piirteettä tehnyt ihan tätä peliä varten? Oho, tässä pystyy valihteen niinku jotain olevina. Tuo on hyvä tuolla toi
Hot dog torso. Droops over back. Eat spinach punch move camera. Joskus hakkis on vielä listan huipulle. Pitää ruveta koko päiväiseksi striimaajaksi. Kipparikalle striimaajaksi. Kalle yhteisö kiittää. Bruttuslurk. Joskus hakkis on vielä listan huipulla, tuohon, että voisi sanoa, että joskus olen vielä tällä listalla. Niin se olisi niinku ihan hyvä tavoite, mitä voisi lähteä tavoittelemaan kyllä. Hyviä vetoja. No ykkönen ja kakkonen oli. Tämä kolmas oli vähän kökkö. No, onko se afro valmiina, jos minä tästä lopettelen, niin tarvii en aloita enää uutta rundia tässä pelissä. Juu, valmiina ollaan. Kiitos ja hyvää maratoni jatkoa ja minä lopettelen ja katsotaan kunnon lähitaistelupeliä Afron toimesta. Se on muuta, ei muuta kuin moi moi.